Matias Knaapinen, eka EPT-turnaus ja enää 32 pelaa. Sä oot vielä mukana. Hienoa. Niin joo, niin pinna on mukana. Minkälainen tää päivä oli? No, päivä lähti hyvin käyntiin. Että sain ison blindin aika alussa heti S-t ja Puttonilta tuli reissu ja mä löin ministit kylkeen ja mä katsoin, että se on kykeneväinen kaveri lyömään kaiket ja sieltähän se Oolin 100 000 tulikin ja oli helppo maksaa ja se oli Akka Kutonen Twitteriin. No sit loppupäivä menikin vähän huonommin. Yhden koolin tein 9 parilla, se oli joku 220 000 potti. Siinä taisi vastustajalla rouva jätkä olla. Niin, siinä oli rouva jätkä. Eli preflopissa se avasi, mä tulin kylkeen. Se tuli Ollinilla. Mulla oli 200 tonnin pottiin 50 000 maksettavaa, niin koolasin sen ja Akka jätkä offari siellä oli. Mä kuulin jälkeenpäin, että se oli ihan hullu ollut muutenkin, että se oli koko ajan puskenut. No, mutta silloinhan se sun riidi oli hyvä, että uskasit ottaa rohkeasti kiinni sen. Joo, kyllä. Sitten siinä oli semmoinen jako, missä sä vähän menetit merkkejä. Ensin AK:lla meni kaverin S-paria vastaan. No sille nyt ei voinut mitään. Niin, mä avasin uuteen kieltä sitten. Joo. Se seuraavalta paikalta Ollin ja kaikki muut kippas ja mä koolasin ja naulat siellä oli vastassa. Nyt on ihan normitapahtuma esiin. Mites sitten se jako, missä sä päätit ottaa niillä kahdella ristillä kiinni UTG-kaveri reissas ja siinä sitten tuli ristin veto ja 2 S:ää siihen floppiin? Niin, siihen tuli jo 2 S:ää ja mietin, että se pistää pakkaan, että isomman parin keskiparit menee pakkaan. Aivan, joo. En tiedä, olisiko se isompaa paria pistänyt, mutta päätin ottaa riskiä. S-jätkä siellä oli. Mä sain väriveriltä kiinni, mutta se oli saanut jo täyden. Silloin tuli täyskäsi jo sitten niin, vastustajalle. Joo, kyllä. No, mutta vaikka nyt vähän siinä tuli alaspäin, niin 160 kiloa 50 blindeilla, niin 126, anteeksi. Siinä on pakko aika nopeasti sitten ruveta liikkumaan. Joo, kyllä siinä liikutaan kohta. Joo. No, ei mitään. Toivotaan, että ne liikkeet, mitä huomenna lähdet tekemään, niin heti onnistuu ja saat nopeasti tuplattua stäkin ja pääset hyvään vauhtiin. Toivotaan. Kiitos. Kiitos.